Hätäkeskus. Mikä sillä on hätänä? Vaimo rupes synnyttämään. Onko se lapsi jo tulossa sieltä? Joo, vesi tuli just. Mutta onko se lapsi jo tulossa sieltä? Ei ole. Ei näy vielä lapsi. Tupittelen kohti. Halo? Mitä se nainen nyt tekee sieltä? Lapsi putosi lastia. Joo. No niin, nyt pitää mennä sinne lapsen luokse. Siitä tulee kaksi. Kaksi lasta? Eikö? Joo. Onko tää lapsi, joka tuli nyt siltä pihalle, niin onko se nyt se hengittääkö se? Pitääkö sitä ääntä? Kyllä pitää ääntä. Joo. Ota lyhyä ja kuiva se lapsen iho. Ja nosta äidin rinnalle tai vatsan päälle. Se on tommonen kapanua. Joo, sitä ei saa venyttää. Sitten se toinen alkaa sieltä tulemaan, niin sitä pitää sitten avustaa niinku sieltä sitten, tai ottaa niinku vastaan sillä. Silja Europa, Viking, Estonia. Estonia, Estonia. Mayday, mayday. Estonia, Silja Europa, are you flying, calling Mayday? Estonia, what's going on? Can you reply? This is Estonia. Kuka se on täällä? Silja Europa, Estonia. Yes, Estonia, this is Silja Europa. Hyvää huomenta, puhutko sä suomea? Joo, puhun suomea. Joo, meillä on nyt tässä ongelma. On paha kallistuma. Oikealle puolelle. Uskon, että oli pari 30 astetta. Voisitko sä tulla apuun ja pyytää myös Viking-lainin apun? Ja voitko antaa sun position? Siis meillä meillä on blackout ja emme saa nyt... Mä en osaa sanoa sitä Joo, te näette meidät kyllä vai? Kuulen kyllä joo. Silja Europa, Estonia. Estonia, Silja Europa. Oletteko tulossa apuun? Joo, selvä, että me tullaan apuun, totta kai. Mutta meidän täytyy nyt määritellä teidän paikka. Mospöriä söker, hitta, den någonstans. Då är lite svårt att säga, då när det inte gav någon position. Silja Europa, Estonia. Joo, Estonia, Silja Europa. Mä sanon sulle paikan nyt. Joo, anna tulla. 59 latituutia, pieni hetki. 21.40 idästä. 21.40 itäistä, okei. Todella pahalta näyttää se nyt tässä kyllä. Joo, ja pahalta näyttää, me ollaan tulossa, ja se oli 21.40. Tien päästä sä olet. Hätäkeskus. Oriveden yläasteella ammuskellaan. Kouluammuskelu. Eli missä osoitteessa? Mikä koulu? Oriveden yhteiskoulu. Ja sanot vielä, mikä se oli se keskus? Mikä se katu oli? Koulutie 1. Koulutie 1. Koulukatu vai koulukatu. Eli minkälainen ase sillä on käsissä? Sillä oli semmoinen, onko kivääri, jonkun näköinen kivääri. Ja siellä on ihan laukauksia tullut, onko joo, loukkaantuneita? Kyllä. Ei ole vielä tällä hetkellä luokkaan ammuttiin. Joo, missä tämä tekijä on nyt? Kolmannessa kerroksessa äsken ainakin ammuttiin. Joo, odotas hetki, älä sulje. Hätäkeskus. Pistäkää tuolla moottoriteet tuolta pohjoisesta tukkoon. Täällä on ketjukolari aika paha. Rekka on tällä silloin poikkittelua. On ihan kiinni kauheesti. Joo, sinne on apua hälytetty. Älkää poistuko autosta, se on vaarallista. Joo. Ei muuta kuin on paljon rekkat meidän tulla päälle. Joo. Tuolla nyt ihmiset juoksee tuolla moottoritiellä. Joo. Romuna on autot täällä. Istun autossa. Ei pääse tästä uloskaan, kun ole kiinni tuossa. Hätäkeskus. Tuossa Kallansillalla on ollut tuo ketjukolari, ootko kuullut siitä jo? Olemme kuultu, totta kai hätäkeskus tietää. 65 potilaata, kaikki vihreitä, mutta... En pysty ottamaan kantaa hätälinjassa. Kiitos kuulemiin. Eivät radion päälle kuuntelet, pidä omat tiedotteita. Ei tarttuu mitään radiosta. Mikä kanava pitää? No en osaa sanoa kanavaa, mutta hätälinja ei ole oikea paikka tiedotella asioita. Odotatte rauhassa. Kiitos kuulemiin. No ei ainakaan hätänumerosta. Viranomaiset tiedottaa kyllä sen. Mutta ei hätänumerosta. Nyt ihmiset pakittaa vitosteita vastakarvaan, saatana, että ne yrittää nostaa tuota Vuorelan Tepolin rampille. Mekala tekee aika tiukkaa jarruttaa näiden hullujen takia. Hätäkeskus. Voitteko lähettää jonkunnäköisen liikenteen valvojan tänne? Pitäis päivärannalta päästä tuolta pohjoiseen käytävään. Mulla on vasta leikattu koirastus takapenkillä huutanut jo tunnin. Siinähän on liikenteen ohjaajat paikalla. No minkä perkeleen takia täältä ei pääse täältä? Ei tällaisia puheluja saa numeroon, kiitoksia. Muistutuksia puheluun. Hätäkeskus. Siinä on Julu Makkolainen ollut vissiin jo vähän olettaa tuo poika, kun ei vastannut puhelimeen ja se piti olla tulossa, että onkohan se sinä. No nyt pitää vaan odottaa sitten, että saa poikaa yhteyteen. Nyt tässä ruuhkatilanteessa niin ei tämmöisiä pystytä selvittämään. All stations, Helsinki Radio calling, Helsinki Radio calling. Mayday Silja Europa. Kuka kutsui Silja Europa? Mariella. Ja hej. Hej, hör du, vi såg några blinkande ljus här nu lite på vår babordsida. Här är massor med ljus på vår blinkar. Jaha, okej, vi kommer dit. Hur bedömer du risken? Är ju den nu när vi ligger så att säga här inne i här att vi kör över en massa människor, att borde vi kanske gå på sidan om? Ja, eller åtminstone ligga stilla och gå med vinden. Men var försiktig och titta i sjön. Det här, det är precis fullt med ljus, det verkar precis som det är en massa livbojar. Vi har stoppat nu här och stoppat propellrarna här, så att vi ligger och driver med sidan mot vinden. Men ni ser inte själva Estonia någonstans? Nej, någon båt finns inte här. Ai, okei. Eli tää tekijä on jossain luokassa. Luokan ulkopuolella ampuu sisään. Joo. Ovetta. Ovi on lukossa. Luokkaan. Joo, ovi on lukossa. Mihin luokkaan hän ampuu? Onko siellä ihmisiä sisällä? On, me olemme täällä luokassa. Saaks hänen ihmiset suojaan, ketä silloin joo, luokassa on sillä tavalla, että jos hän siitä oven läpi edelleen ampuu, että se ei osu kehenkään. No, on tuolla pöytien alla, joo. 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 Paljonko siellä on porukkaa siellä luokassa? Meitä on 13 plus minä. Joo. Onko hän huudellut mitään sieltä oven läpi? Ei ole huudellut mitään. Joo. Odotas pieni hetki. Älä sulje puhelinta, niin mä vähän tarkistelen tota tilannetta. Pikku hetki. Poliisit on tulossa rauhoittavaa. Onko palokunnassa? No on. No nukuttakoon toi nyt siellä. Vai miten te tiedätte, kun 3-5 kertaa jo soitettu? Mulla on tosi hätää nyt. No kun se on tuo. Tuosko se nyt perkelissä vai pittekö ne tulla hakemaan sieltä? Sähän tulee meillä nyt hätää tosi ja ruiskumoottorin ottakin ja kaikki helvetin mukaan talousorttuu jo. No ne on tulossa. On tulossa perkele, mutta se on jo 2 tuntia odotettu. Täällä tuolla lehteen, teillä saattaa olla ja lehtimiehet soitetaan nyt. Hätäkeskus. No Kari tässä, hei. Tää tilanne jatkuu täällä ihan samaan tapaan. Hän käy koko ajan mun kimppuun, eikä mä pysty tekemään tätä, että voisitteko pikkuhiljaa lähettää se partio tulemaan tänne. Otatko se naiselta pataa siellä? Oho, onks tää hätänumero? On. Voitko vastata mun ihan asialliseen kysymykseen? No, ei kyllä ollut oikea asiallinen kysymys toi. Jaa, eikö? Voinko kysyä ihan tämmösen ihan fysikaalisen kysymyksen? Että kuinka iso sä olet? Kontra kuinka iso tämä nainen siellä on? Mä toivon, että tämä nauhoitus saadaan jotenkin. Voitko vastata kysymykseen, jos haluat, että tämä puhelu jatkuu? No mä olen 60, hän on 60. No sittenhän se on tasapeli. Mitä? Nyt tulee supistus. Et sänkyy, pistä teidän peito alle. No täällä on kuitenkin lapsia. Joo. Sinne on apua nyt tulossa kiireellä. Tulee apua ihan reilusti sinne teille, että nyt pitää vaan odottaa sitä ja... Joo. Nyt tulee toinen. Joo. Antakaa sen lapsen vaan syntyä vapaasti ja ota sen vastaan sieltä, mutta älä vedä sitä. Joo, ei, lapsi tuli ulos. Toinen lapsi tuli ulos. Toinen lapsi tuli ulos. Joo. Siellä pitäisi ensimmäisen yksikön olla nyt siellä oven takana sitten siellä. Mulla on ovi auki ulos asti. Joo. Ja äänteleekö tämä toinen lapsi? Toinen jälkimmäinen ääntelee en tyköä. Joo, ambulanssia. No niin, nyt takaisin sitten äidin luokse ja toivotan parasta, että lapset voi hyvin. Juh, kiitos, hei. Meripelastuskeskus Silja Europa täällä. Meiltä on tulossa helikopteri Turusta lähtee sinne tulemaan ja on sovittu näin, että sitten tuovat teidän kannelle, pistäkää kansi valmiiksi helikopteria varten. Ja sitten tulee Ruotsista tulee 2 kopteria. Oo, asia selvä. Me pannaan meidän helikopteri kansi valmiiksi. Meripelastuskeskus Silja Europa. Meidän Silja Euroopan meripelastuskeskus. Joo, se kyllä näin tähän kaikesta päätellä vaikuttaa siltä, niin kuin se olisi joko kaatunut tai uponnut se Estonia, koska täällä on vaan tavaraa meressä ja mitään kaikuja ei kukaan ole nähnyt meistä vielä. Ja me ollaan nyt tässä paikalla ja varmasti helikopterista näkyy hyvin. Täällä paistaa kuukin välillä paikotella ja tuuli on 25 metriä vähän alle sekunnista. Det är precis fullt med folk i havet här runt oss nu här runt sidan och en liten full med vatten med en människa i ser vi. Aha, okej. Okay. Mayday meripelastuskeskus Silja Europa. Mayday Silja Europa meripelastus. Joo, Mariella just ilmoitti, että siellä on ihan täys ihmisiä meressä joka puolella ja pelastusvene ainakin yksi, joka on täynnä vettä, missä oli vain yksi ihminen. Selvä. Annetaan tää helikopterille. Helikopteri lähtee sinne päin ja otetaan teidän kannelle ensin. Väkeä evakuoidaan. Okei, meillä on 5 mailia siihen vielä. Selvä. No, katsotaan sillä paikan päällä.